chatti, se olisi Get Ready With Me. Siis kattokaa. Mikit. Ja nyt me tullaan laittaa ne tässä ihanassa videossa. Hello. Ei akkua. Let's get started. Mä ajattelin, että mä kerron vähän mun kuulumisia ja miten niin kuin ylipäätään menee. Samalla kun mä meikkaan tässä. Ensinnäkin mä haluan sanoa niin ison kiitoksen kaikille, koska siis vihdoin ja viimein oikeesti tein eilen YouTuben. 1 vuorokauden aikana teitä on tullut yli 300 sinne. Hullua toimintaa! Mut toi oli mun viikon kohokohta. Mut sit toinen juttu on se, että mä jotenkin nyt vasta havahduin siihen, että mun täytyy etsiä harkkapaikka. Mulla ei siis ole harkkapaikkaa. Jotkut siis tietää, mä oon tällä hetkellä siis opiskelen ammattikorkeakoulussa markkinointia ja mulla alkaa harkka. Tammikuussa mulla ei ole paikkaa. Ups. Kamerasound näyttää jotenkin vähän little bit crazy. Jos jotain, niin tää on kyllä ihan paskapuuterisivellin. Siis kävin myös muuten ostaa uudet verkkarit tällä viikolla. Look! Tai ne on niin täydelliset tämmöset. Luuli. Apua! Siis tää Charlotten bronzer on oikeasti paras asia koko maan päällä. Siis tää on niin täydellinen ruskea. Teen uudestaan tämän saman suosituksen. Tää YSLn uusi blushi sävyssä 42. Niin kuin ihan pakko niin kuin oikeasti tuoda tää teille 1000 kertaa, koska tää väri on niin kaunis. Look at this. Oikeasti yksi parhaimmista setting sprayista, mikä mulla on ollut ikinä. Aamukahvi. Yes! Siis uskomaton pohja. Siis mä kysytään tosi paljon, että onko mä täyttänyt mun huuliin. Mä oon laittanut kerran 0,5 mun huuliin. Ja se on most likely lähtenyt. Mulla on luonnostaan tosi huulet. Oh my god, mä unohdin ihan kokonaan, että mä sain PR-paketista tän X-Lash-ipsarin. Upeat. Mulla oli eilen myös sunnuntai-riisit. Mä laitoin itse ruskettavaa. Mä tein yösukkakiharat. Nyt mä meikkaan sille. Täydellinen viikon aloitus. Minä sanoneeni, kuulkaas. Hyvät naiset ja herrat. Bämä. Sitten mä sain myös tämmösen uuden Kiksin huulenrajauskynän. Tää on sävyssä Cupcake Pink. En oo kokeillut. Nyt kokeillaan. Perkele ja paska. Täynnä. Aika pinkki. Mennään enää. Okei, on ihan sairaan söpö. Mä vaan mietin, mitä huulikiltoa laittois tähän. Hetkinen. Nyt joku Beauty Act friikki, mutta tämä on saanut myös heiltä. On tämmönen Lip Treatment Tint Soft Mocha. And we are done.